Morjesta vaan kaikki kanssa. 100 kappaletta joo, pitäisi jo availla Campack Wall 3. Tää on mun omassa mielessä vähän tämmönen pahamainen setti, jotenkin tää Campack Wall 3. Tänään avataan 100 boosteria. Katsotaan vielä. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Eli tommonen about tierallaan 5,5 boksia. 5,5 boksia pitäisi repiä auki. Siitä saamme 100. Mä rupeen nyt repiin näitä. Saadaanko Gengar? Olisiko se semmonen, että se pitäisi 100 boosterista tulla? Ees yksi kubon. Kattelin vielä tossa etukäteen noin hinnat. About noille chaseille. Muuten siellä ei mitään ihan ihmeitä ollut. Kubone oli siellä 80 pintaa. Gengari sitten jotain vähän reilu 100 €. Sieltä tulee heti superapina ensimmäistä. Mä en ottanut muuten mitään sleevejä tähän. Siihen silleen mitä se haluaa laittaa. Täältä tulee pelkkää hautausmaakoira. Yksi EX saadaan. Näitä ikinä ole tullut tälleen massana avattua hirveästi kuponeen. Että millainen vetoprosentti tässä oikein on, mutta ei se ole ikinä vaikuttanut hirveän hääviltä. Kyllä vaan joo. Niin aha, sieltä tulee Absolia. Niin sä voitit arvonnassa. Muutamat boosterit sä et ollut enää silloin paikalla, kun ne arvottiin siinä liven lopussa. Ne oli niitä, mitä arvottiin tilaajien kesken. Ja Annikalta otettu bändit pois. Ja ne tulee sun paketin mukana ja mä voin kertoa, jos sä haluat, tai sitten voidaan jättää yllätykseksi. Me saatiin sulle ihan kiva veto. Kevyt veto saatiin niistä sun arpavoitoista. Ja ennen ei ole ikinä ollut mitään tommoista vastaavaa. Niittiä. Nyt 2 kertaa, jep. Koneella pääsi ihan normaalisti. Sieltä saadaan Mimikyu-stämpillä. Pelkkää EX:ää. Houndoomia. Tässä näkyy. Kuponee. Niittiä, Gengaria. Houndoomi EX:ää. Ei oikeesti. Tulee taas Mimikyu-stämpillä. Kato. Sieltä saadaan, onks taas Chandelure? Ensimmäinen 3 tähden. Veto tääkin on ihan hieno. Mutta on siellä paljon hienompiakin. Ja missähän hinnoissa toi pyörii. Saadaan vielä toi hautakivikoira eksänä. Nyt saadaan ensimmäinen oikeesti niinkö veto. 21 boosteria piti avata. Saadaan sieltä tämä Chandelure. Tuon näköinen. Otetaan se eksät pois heilumasta täältä vetoständiltä. Ei ollakaan kuule. Raider Suntti on kuollut ja kuopattu. End of era ja näin poispäin. Rest in peace. Ei se kauaa kerennyt elää. Milloinhan toi käyttäjätili luotiin? Joskus elokuussa varmaan. Harmittaako? Ei harmita. Ei harmita. Tää on uuden alkua, kuulkaas. Uuden alkua. Nyt ollaan isoissa piireissä. Miten sitä sanotaan, että yksi ovi sulkeutuu ja yksi uusi avautuu. Tässä tapauksessa. Iltaanoaksi. Sitten tulee
Houndoomia taas stämpillä. Tätäkin on mielenkiintoista 100 boosteria, kun täällä ei montaa eri monnia oo kyllä tässä setissä. Nämä on perus juttuja. Niistä 5 ei tullut edes EX:ää. Nättiä nähdä, että hommat isonee ja etenee, jep. Kyllä. Pokekarelia on sainannut mut joukkueeseensa. Kortit suoraan Pohjois-Karjalasta ja Riihimäeltä. Me joudutaan avaa seuraava boksi. Niin se homma etenee. Kupone on taas meillä siinä ensimmäisenä. Toi on vähän hämyä joo, kun tää on peilikuvana jostain syystä nyt tää lähetys, niin nämä kortitkin on kattoo tulee väärään suuntaan. Meniköhän mä nyt jo sekaisin? Eikö se saadaan? Olisiko tää nyt sitten 31 vai 26, kun mä menen jo ihan sekaisin, että montako boosteria tässä on. Mutta sitten kun ne loppuu tästä pöydältä, niin sitten on 100. Vetoaltteri olisi kiva nähdä isommana, jep. Se ois kyllä. Tuo seuraavat 5. 5. Sieltä saadaan vähän Gardevoir EX:ää. Stampedia. Ja Houndoom EX. Siis yksi niinkin oikee veto. Tää on oikee kauhujen setti. No mä yritän vetää sen kuponen. Missä se on? Perkelee. Niin, meistä 3 niin. Hautakoira. Meistä 3. Harmi vaan, että mä oon laittanut sekunnin viiveen tähän. Se on harmi, jos mä kerkeen ensin huutaa dipsit siitä. Ihan oikeesti. Mitä on tämä? Yksi vaivainen chandeluri. Muistaakohan kukaan paljon toi maksaa toi chandeluri? Ei se kyllä ole varmaan kuin joku 10. Seuraavat 5. Nyt varmaan mennään jo 40 paremmalla puolella. Se kengarikin on silleen vois sanoa, että suht edullinen. Täällä setissä olisi vähän kalliimpi. Mutta tuo ei ole kyllä varmaan yhtään se helpompi sarja saada kengari. Vai Pikachuko se on? Vai oliko siellä molemmat? Eksää, se on vielä pahempi, ne jep. Seuraavat 300 noita, niin. Yksi EX ja yksi tämppi. Rupee olemaan niinkö selvillä kyllä tää setti. Saiskohan Master Setin tehty? Hei, oliko se jo toka laatikko? Oliko se jo toinen laatikko vai onko mä heittänyt noita jokin taskuun noita boosteja? Toka laatikko eli 18 plus 18, 36. Pakat vaan hävii. Sitten mulla oli tossa vielä muutama irtona. Mulla oli 10 irtona, eli 46. Puoliväli häämöttää ja kohtapa se ylittyy, kun otetaan tosta seuraavat. Olisiko nyt aika? Saada joku muutos tähän kauhuuteen. Chandelureja tulee vaan peräkanaa. Garde EX. P-natsaa. Pokepallolla tulee stämppelinä. Ei natsaa. Ei natsaa nää. Ihan niinkö. Tyystin käsittämätön. Tämmönen kasa on stämpillä ja EXiä. Nää on aika laiha lohtu. This can't be it. Nyt ollaan vissiin sitten 51 boosteria avattu. Eli yli puolet. Seuraavat 5 on valmiina käsittelyyn. 100 000 Houndoom X. Mimikyu-stämpperi, niitäkin on 100. Kengaria, mutta ei ole ihan se mitä piti olla. Yksi stämppi vielä. Voi pojat! Voi pojat, kuulkaa.
Ainakin näissä on vaan se 4 korttia, niin ei tule ihan älytöntä, kun saa bulkkia, vaikka avakin 100 boosteria. Ei tässä ole päätä eikä häntä tässä hommassa kyllä. Onko kukaan niin oikeasti avannut tätä ja saanut oikeasti jotain? Saanut vaikka kubonen. Siis meillä on ollut kokonainen laatikko, missä ei ollut mitään. Mieti, kun sä ostat vaikka Rip and Shippiä kokonaisen boksin kempäkkiä ja sä et saa oikeasti mitään. Luulisin, että noi maksaisi edes 1 miljoonan noi vedot, kun ei niitä täällä oo. Eksa saadaan. Pieni on altteri, mutta näkee, ettei mitään tullut. Just näin. Ei oo totta! Ihan oikeesti. Et sä tee mulle näin. Et sä tee mulle näin. Se antaa toisen. Mä jaksa. Ei tuu mastersettiä, kun tulee vaan pelkkää chandelurea. 3. boksia. Mennään ja 2 chandelurea. Siihen asti edetään, kun tulee Gengar tai kupon. Kyllä noita vielä tossa on. Se oli 3. laatikko, sieltä saatiin vielä 2. 4. auki. Gengari saadaan stämpillä. Se on vähän parempi stämppi sentään. Eksää. Ja sieltä lähdetään hakemaan 3. chandelurea, että heilahti! Eksää. Kubone. Murpeko. Absole EXää. Huhhuh. 5 lisää. Noniin. Olisiko täällä jotakin? Onkin vapa stämppi. Ei natsaa. Tää on tää 3 tähden energia. Se ei natsaa. EXää. Toi surkujen surku. Montako tässä edes oli niitä oikeita vetokortteja? Oliko tässä 5 niitä exclusive? Mitä niitä oli? Gengari, Chandelure, se Mismagius. Tähän niitä oikein oli. 5 niitä taitaa olla kuitenkin. Että ei häävi. Seuraavat 5. OVH-arvokin tämmöiselle availulle on aika melko mittava. Voin sanoa, että ei ole vörtti. Miuttia, Gengaria, Hautakoiraa, Kupone stämpillä, Morpeko, Halvujaa, hei, Helloustia. Sieltä saadaan Morpeko, on muuten kaunis. Karkkipäivä. Sekään ei ole nyt ihan niistä toppien top chase. Mutta hei, otetaan. Ei ollut Chandelure. Ihan kivan näköinen. Ja mä oikeastaan nyt kyllä tyydyn varmaan. No siis Kuponeen mä tyydyn. Kupone Gengari. Kyllä jos sä 100 boosteria avaat, niin kyllä se on se mitä sä toivot sieltä. Ei mitään vähempää. Siellä oli 1 jäljellä. Sitten kuulkaas. Viimeinen laatikko. Aikansa kutakin. Sekin miettii, että kun 100 avaa, niin siinä hetki menisi, mutta ei tässä kyllä ihan hirveästi nokka tuisi. Nyt sen tietääkin, että tää on sitten täysin tyhjä. Täysin tyhjä, kun saatiin just veto. Ja yli 5 laatikkoa. 3 vetoa toistaiseksi. Mutta ei taideta päästä siihen, että olisi edes veto per laatikko. Mikä on jotenkin semmonen, mitä mä henkilökohtaisesti toivoisin, että ei semmoista laatikkoa olisikaan tässä maailmassa, missä ei vetoa. Tää on kurja totuus. Mulla tulee kohta kyyneliä oikein tässä hommassa. Eksää tulee. Stämpelinä sama. Shamamonni. Dark
Rai EX. Voi. Se nyt oli jo hyvä stäkki mukamas, kun saatiin niin monta eksää. Montas meillä on jäljellä? Parhaat boksit jätetty huomiseen. Se on muuten saletti, että kukaan ei osta tätä settiä enää ikinä. Tää on Genback 3 Revealed, Exposed ja sitä myöten Cancelled. TikTokissa mä kattelin, että Kiky Rips, jenkkiläinen, joka tekee TikTokia, Pokemon-hommia ja taitaa tehdä jotain muutakin. Ja olisikohan se niin oikealta ammatiltaan ääninäyttelijä. Delete this video. Ääninäyttelijä, se totta teki semmoisen haasteen, että sen piti avata kaikki, just se 5 mun mielestä, mitä niitä on, näitä Genback Vol 3 exclusiveja ennen Halloweenia. Ja se siinä onnistui, mutta en kyllä tiedä, että montako boosteria se kerkesi avaa, mutta kyllä mä vähän veikkaan, että enemmän kuin 100. Aika paljonkin enemmän tätä vauhtia. Siis hetkinen. Se stäkki oli täysin tyhjä. Ei stämppiä, ei EXää. Siinä on, kuulkaa. 95 on avattu. 95 on avattu. Meillä on 2 Chandelurea, 1 Morpeko ja Gengari tatuoinnilla. 100 boosteria. 100 boosteria Phantasmal Flamesia, niin oltais avattu jo 3 Charrua. Mimikyu. Viimeisen 5 stackin päällimmäistä. Kuponestampillä. Hei hitsit. Hei, yes, come on! Se jättää se sinne viimeiseen. Me saatiin se kupone 100 boosteriin. Se on siinä. Me saatiin kupone 100 boosteriin. Kyllä se pitää jännityksessä. Loppuun asti. Onko tässä hienoin kuponekortti, mikä on ikinä päässyt tulostimesta pihalle? Tadaa! Helposti näteen. Tää on paljon nätimpi vielä livenä kuin mitä kuvissa nähnyt tätä. Siinä se on. Tän hinta olisi 80 €. Se tulee muuten tänne. Vielä oli tässä vähän stackia jäljellä. Nyt sen kyllä tietää, että se oli siinä. Garde EX sieltä viimetteen. Siinä oli, kuulkaa, 100 boosteria Genback Vol 3. Ei se hääviää ollut, mutta kyllä me vähän ridiimattiin itsemme. Hyvät naiset ja herrat, tässä on kaikki hirveässä häröpallossa. Kaikki stampedit ja EX:t. Näitä nyt tuli. Mitä näillä tekee? Näitä tuli paljon. Lohdutuspalkintoja rippäänsippiä. Niin noin stampedit ja EX:t. Niin on. Gengari stampilla päästään nyt vielä. Sen verran kova. Tää on kyllä komea. Tää on piru vietään komea. Ja 2 kappaletta Chandelure. Semmonen setti. Saatiin sieltä kuitenkin se kuponi. Eli melkein jopa voisi sanoa, että top chase. Se oli semmonen pikalive 100 boosterin sekoilu. Ei se nyt lopulta ihan surkea ollut kuitenkaan. No niin, kyllä toi pelasti isosti. Pelasti isosti toi kupone. Mutta 5,5 laatikkoon 4 vetoa. Joo. Yksi laatikko oli tyhjä. Ja toisaan se voinut vieläkin huonommin mennä. Olisi voinut tulla 4 Chandelurea. Ollaan siitä kiitollisia. Saatiin sentään toi kupone. Saatiin kupone sieltä.
kiitos tästä. Kiitos kun olitte mukana jännittämisessä. Palataan huomenna astioille. Nähdään.